Joo, tähän tää oli pikkusen iso siihen, niin tää oli se 100 kiinni kaavoilla. Niin tehdään tää uudestaan. Onko sulla ne 100 kiinni kaavoilla? Ne on valmiina. Siis mä oon leikannut ne uudestaan. Ai sä oot leikannut ne uudestaan? Joo. Hyvä. Elikkä, onks ne nyt vähän pienemmät sitten vai? No mä sitten sen sitten, kun se pikkusen oli liian iso tuohon kuppiin, musta tuntui. No me ollaan ainut jäljellä oleva tämmönen niinku periaatteessa Suomessa liveä tekevä yritys, mutta tekee ulkomailla ja kilpailijat on sitten isoja. Joo, me tosiaan asutaan tässä samassa, että meillä on tässä runsas 100 neliöä. Eli meillä on tässä pieni tämä neulomoosa ja sitten tuolla noiden hyllyjen takana me asuskellaan kolmen kissan kanssa. Säästääksemme ihan kuluja, että vuokrakuluja. Siellä yksi kissa huutelee. Saumurilla tulee tuommoinen huoliteltu toi sauma, niin sit se on nätimpi. No moikka. Moi. Meillä on tää. Moi. Ei ole vaan paljon. Älä vedä. Vähän loskia. Niin. Sano huonetta, tuntuuko mistä hyvältä ja mistä. Et menee vähän sinne kainaloon päin. Menee ehkä liikaa kainaloon. Nuppinen. Menee. Ehkä vähän menee, ja varsinkin sinähän sen tiedät, niin... Pienemmät suussa. No niin, nyt se tuli. Nyt joo, tuli se on hyvän kireeksi. Joo, se on tämä... Se onkin parempi, kun sä laitat sen sieltä. Joo. Sieltä sen... No niin. Eikä tuosta päältä. Nyt se tuntuu joo tukevammalle. Nyt se on hyvä. Joo. Minä käskytän tuota miestä, mutta ei, kyllä Markku on tosi hyvä myyntimies ja tietysti me tarvitsemme toisiamme, kun mä oon tämmönen lyhytkasvunen, niin Markkuhan mittaa kaikki rouvat ja enhän minä saa edes käsiä heidän ympärilleen, että kyllä me kovasti, mä luulen, kunnioitamme toistemme niin kuin osaamista tässä. Ja tietysti mä oon vähän semmonen, että mä tekisin joka päivä 12 tuntia töitä ja Markku joutuu käskemään, että nyt välillä taukoa. Että hän on ehkä vähän parempi ottamaan taukoja kuin minä. No kyllä, me aika sopusasti. Tämä minusta aika hyvä työpari olla. Että... Ollaan. No me tuon Markun kanssa etsittiin käsityöalan yritystä. Ja ensin me itse asiassa ajateltiin jotain puualan yritystä, mutta sitten löydettiin tämmöinen Suomen, se oli Varsinais-Suomen liivineulu. Me ei oikeastaan tiedetty, mitä liivejä ne teki. Tekikö ne jotain kuto vai varsinkin, kun se oli liivineulumo, niin me ajateltiin, että se on joku kutomo tai sitten joku tämmöinen heijastin liivifirma. Mutta sitten selvisi, että se on rintaliivifirma ja me ajateltiin, että no mikä ettei. Että kyllä me nyt varmaan toi opitaan hallitsemaan ja siitä se sitten lähti. Että meillä tulee tietysti ihan niin kuin maksusitoumuksella. Ihmiset tulee teettämään kaikenlaisia tukiliiviä. Tämä on itse asiassa hoikista jo vielä, mutta että on sellaisia, joissa on sitten vielä enemmän noita tukiluita. Että jos on tyriä tai sitten on selkävaivaisia, niin voidaan pistää tämmöisiä, siis tehdä ihan semmoisia, täällä on tämmöiset muoviluut ontelonauhoissa sisällä, että voidaan tehdä hyvinkin tukevia semmoisia vöitä. Ja sitten tehdään myöskin tämmöisillä niin kuin pukeutumisharrastajille. Eli esimerkiksi on hyvin muotia tällä hetkellä niin kuin harrastaa fiftarimuotia, niin tehdään heille tämmöisiä sukkanauhallisia. Myöskin hoikistajia, tässä on tommoinen tosi kireä vielä sitten sisällä tommoinen kuminauha, että se todella semmoisen ampiaisvyötärön sitten paljastaa siitä vartalosta. Ja
mä oon se ainoa ompelija tässä, että kyllä mä niinku haluan, että ihminen katsoo joka sauma, että katsoessaan joka sauma ja niinku, että se näyttää myös. Mä tiedän, että varsinkin vanhemmat ihmiset, niin kyllä ne ovat hyvin tarkkoja siitä työn laadusta, joka sauma ne tutkii, niin kyllä se on mulle niinku kunnia-asia, että se näyttää joka puolelta hyvältä ja se istuu. Että ei mun luontoni anna periksi niin kuin luovuttaa semmoista huonon näköistä tai laadutonta työtä. Että kyllä mä sen ihan hion sit niin pitkälle, kun mä vaan suinkin pystyn sen. Ja tietysti toivon, että ihmisellä olisi, niin kuin, että se saisi jonkun, että liivit on aika tärkeä asia naisille ja varsinkin isokokoiset naiset niin aika lailla kärsii siitä, että he eivät löydä istuvia eikä sopivia eikä tukevia tai ne painaa olkapäihin tai ne olkaimet valuu. Että se, että saa niinku tuottaa semmoisen uudenlaisen kokemuksen ihmiselle, että se rintaliivi voi oikeasti teknisesti toimia ja tuntua hyvältä, niin kyllä siitä tulee aika kiva olo sitten loppujen lopuksi. Niin.